Luuts. Ol ruven jo verkalles hämyttämä, ennen kuin Lindgren sai viimeisen klapikuorman tyhjennetty, mut ei se mikään ihme ole, kun parin päivän päästä jo lokakuu. No niin, Luuts, eikös lähdetä kottipäin, sanos Lindgren heoselles. Mut mennään ihan verka, sille nää ole jo eine väsyn ja nää meina huilat kotomatkalla. Ja usse miten käveni, ettei Lindgren vaan meinan huilat, sille joskus heosmies heräs vast kartnol talli edes, kun Luuts pit piene hörnäyksen ja heräät Lindgreni. Ja mikä on Lindgreni nukkuis, sille Luuts kyl ties, mist kotti mennä. Jos sit olti samppusis tai knaolmäis, niin ei Luutsilt tarvin sanno, et mist kullostenkin mennä ja mihin vendata. Heonen ties, mist luonikkammin päästä Hakrinkadul, ja se piisas Lindgrenil. Joku sanos, et Luuts olis vähän laiskan totkone, mut ei Lindgren semsil puheel korvia skrobauttan. Laisk tai ei, mut työs se tekee ja viisas heone se on, sanos Lindgren Nilko, Luutsi pakkasivan morkkama. Sillai loikke, niin kuin sanot, oltti jälk kottipäin menos ja Lindgren nuokus tapas jälkke rattailla. Tänään pol viimeinen kuorm viet hauttausmaan toispuolel Salosel ja heosmies ol mielises, vaikka kello olikin jo melkein 6 jälkeen puolen päivä. Salone ol näettäk lykän Lindgrenin koorahan paperosaski niinko ekstra makso siit, et Lindgren on liki tiima verran aikaisemmin Saloselkko alunperin ol puhe. Ilmo ol kumminkin sen verran friski, ettei Lindgren saan tällä kertaa oikein nukutuks, ja niin hän sit virittikin paperossi. Jollain tavalla tunnus silt, ettei kaikki asia ol ihan kohdallas. Luuts ol tehn viimeisen klapireisun tavallist pikeemmin, ja nykki näyt silt, et heone ol sikses virkune, vaikka kello olikin jo niin pali. Ja kun oltti liki meijeri, niin Luuts oli jo suorastas levottoman tuntune. Kappalaikko vielä mentti, niin sit vast merkillis tapahdus. Ei Lindgren sitä itekkä meinan ensi usko, mut tosi se ol. Luuts rupes verkalles karaama. Oi hyvä ihme, mitäs nää Luuts nyt oikein meina? Sai Lindgren sanotuks. Oleks nää lainkaan tervekän, kos nuul noi viiroaikka tul yhtäkki? Ei Luuts kippi ol, eik sil se viirompa aikka olkon tavallisest. Mut ko vendatti Lindgrenin portist sisäl, niin silloin rupes vanhal heosmiehel valknema. Musti pilvenpläntei ol kokkontun taeval, ja tallin päre kato pit jo pient kropina. Van kauhi koevun krohjo, vaikka olikin friski sorttine, huojus kahtipäin, niin kuin se olisi ollut vaivanen paju. Ja kapleajan takka tul vett oikein kauhian kohinan kansia tuul vingus nurkis. Luuts ol tämän kaiken haistan jo pari tiima takasi. Se oli jo silloin Salosel mennes pitäen pient kiiru, ja kyllä heosmies Lindgren jo ymmärs mink tähden Luuts karatellen kotti tul. Oi voi sentä, mihin nää jouduisinkaan ilmas nuujas nuu järkkiäs, puhe Lindgren heoselles ja pit huole siitä, että hänen kamraattis ol tytyväinen kortterihis. Tul nyt jo sisäl sielt, huus Lindgreni frou trapuilt, ja vaik hän pit ove hantaakist kaksin käsin kii, niin tuul pakkas silti viemä ove fölisäs, niin kuin se olis ol yks paffin kappal. No näet leenko mä kerkke, mut totmar mä kato, et Luutsil on kaik niin kuin pidäiski. Huus Lindgren stormin keskelt ja koht hän olikin köökis ja kupillinen lämmint kaffet nokkas edes. Kello lunkefär kolms seuraavan aamunko ulukko kuulus oikke jumalattoman kauhi präiskäys. Lindgren ol pystösko ammut ja koht hänen tul mielehes, et ei sunkka Luutsil vaan ol mitään tapattun. Nää menen kattoma Luutsi. Se hirnat äsken pari kertaa oikke hättäsest, sanos Lindgren emänälles ja läks tallihin. Mut ei tallis mitään hättä olla. Luuts ol kyl eine levottoman tuntune ja isänt puhel heoselles muutma minuutti.
Tallikin näytti olevan kaikin puoli ehi. Ja kote minä tätä stormi saat tekkentymä, niin minä painu maat, funderas Lindgren itsekselles ja men sisällä. Huomelta sit syynätä nuukemi, on mikä men palasiksi. En tiedä, mikä olle se präiskäys ol, mutta en näe kumminkaan mitään merkillistä meidän kartnol huoman. Meinas Lindgren aamust hyysis tullesas. Ja kun heistä asia oli vain emänän kanssa aikas pispunteeran, niin het liivas semsen päätöksehe, ettei se ole mikään järjellinen präiskäys, ja niin se asia unhotetti. Niin hän, kyllä Lindgren Luutsin kanssa ajos ollol joka päivä sen kamala yöjälkke, mutta ei ne sukkel ol heone ollut. Aamust se läks mielelläs ulos portist, ja päivän huokkias työn toimeis, mutta häntästä sit kun pit ehto edellä ruvet kottipäin leema. Vaik Luutsi laiskantotkoseks sanotti, niin nyt se oli niin verkkasest liikkel, ettei Lindgren saan järkkees, mikä sitä oikein vaivas. Ei se tule edes suora tiet pisi lailes. Mitään hullukon kiamurtel ja venkottel tien kahden puoleen ja topat itses välillä melkein kokonas. 3 päivää tätä vähti kestä, ja 4. päivä ehtost koltti liki Lindgrenin portti, niin silloin rupes verkkane heosmieskin jo hermostumaan. Luuts näyttää, topat itses 10 metrin päähän portist, eik häälättän mihinkään. Vaik Lindgren olis heostas käsken ja pyytän ja lykän ja venuttan ohjaksist, niin siin Luuts seisos niinku mikäkin pyst, eik ol tiet vännäs mistään portilävestä. Oi voi sentä, vai mens nuun pääknuppis sit niin sekasi, ettei snuust enää klapikuorma vetäjäks ol, puhe Lindgren. En nää suu vielä makran tekijöl meinaan ruvet fyörämään, mut silloin räiskät portin pieles, ja Lindgrenin funderamisen jäiväs siihen paikkaan. Eik se ollukka mikään pien britkaus, sille tietä se mimnen paukaus se onko, kauhi koevuoks putto moneen metrin korkeudesta maahan niin, et pienempi oksi truiskupisin ketto vaik kuih kauas. Heosmies Lindgren ol kapleaikka ihan verka. Sit hän katos heostas ja huomas, kun tämä nyökyttel päätäs sen näkösen, niin kun se olis sanon, et älä Lindgren hättähäs kuol. Itsnä olem nuul nimeä antan ja mnä tykkää. Et nimes väärttinen täytyy Luutsi ol, jos se sit onkin vaan heone. Niin oikke, Luuts ol kuka ties pärjän Lindgreni henke, ja kun kamraati olivat pitän pienen kokkoukse, niin het liivas semsen päätöksehe, et kyl heidän tarvittis vielä useamman vuot ranut klapikuormi raumlaisilla. Luuts tarvitte Lindgreni, mut Lindgren tarvitte kumminkin Luutsi. Se on sääkrät tasi, siitä ei pääs mihinkään.